Sisi jälleen saapunut se päivä. Myöskin viime vuonna saimme todistaa tämän. NRI julkaistaan legendoja kesken pelin. Tänä vuonna tämä kyseinen lukema on toistaiseksi 4. Tai siis no, niitä voi tulla myöhemmin vaikka enemmänkin. Ei EA:sta tiedä siis ollenkaan. Mutta nyt kun te kuuntelette tätä tässä taustalla, niin mä haluan ne sanoa ne mun veikkaukset tähän heti kärkeen ja sen jälkeen sitten vasta spekuloida vähän enemmän näillä taustoilla. Eli tämä on todella nopeasti tehty video, niin ei tässä ole, pitäisikään olla mitään ihmeellistä. Mutta siis, eka vasemmalta, Brett Hulli. Brett Hull, siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa edes, kun katselee noita statseja, pelipaikkaa ja roolia ja sitten pään muotoa. Sitten toi pakki, Scott Niedermayer, on mun veikkaus. Pään muodosta ja statseista päätellen. Siinä voisi olla toinenkin vaihtoehto. Jos ei ole Niedermayer, silloin se olisi Ryan Leach, mutta se on aika epätodennäköistä. Että kyllä mä uskon, että toi on aika vahvasti Niedermayer. Kaksi vikaa on mun mielestä vähän enemmän kyseenalaisia. Jos katsoisi ton vasemman laidan pelkkiä statseja, ei sitä päämuotoa, niin mä sanoisin, että se on aivan varmasti Holgeria. Mutta toi päämuoto, mä en löytänyt vielä semmoista pelaajakuvaa, joka sopisi siihen, että se olisi Holgeria. Se voisi olla myöskin Bobby Hull, mutta mä en usko, että EA kaivelee niin vanhoja legendoja näin. En usko. Niiden pitää olla aloittanut peliuransa viimeistään 80, tai aikaisintaan 80-luvulla. Joten tähän mennessä Hull, Niedermayer, Kärjä. Ja toi viimeinen oli kaikista vaikein, koska se on niin huono toi kokonaisuus suhteessa muihin. Mutta 92, toi on 89. Mutta koska se on voimahyökkääjä, niin ja kun katsoo noita statsien tasapainoa, niin sillä voisi veikata, että se on Gordie Howe. Mutta kun sen, jos se olisi Gordie Howe, niin sen kokonaisuus olisi paljon parempi kuin mitä noilla, mitä sen vasemmalla puolella on, eli 92. Sen kokonaisuus olisi parempi kuin millään noista, jos se olisi korjaa. Se on vaan 89, niin pitää katsella jotain muita voimahyökkäjiä. Ja silloin se homma menee vaikeaksi. Ja mun veikkaus on, että se on Cam Neal. Tossa voi olla montaa mieltä, mutta statsien tasapaino on hyvä. Pään muoto on hyvä. Neal oli tossa vielä 80-luvulla Bostonin alkuaikoina, niin oli just siinä pään sillä oikealla puolella just tommonen, mikä siinä kuvassa näkyy. Aika varmasti itse asiassa, kun tästä nyt vähän miettii, niin on se kyllä käynyt. Sitten taas se, mitä tästä nyt kokonaiskuvasta sitten voi selkiyttää. Niin, no. Noitten pelaajien yksityiskohtaisia statseja. Me ei tulla tietämään niitä ainakaan lähiaikoina, koska Legacyhan noita tuskin päivitetään, niin noiden yksityiskohtaisia statseja, niin ei. Mistäköhän niitä sitten löytäisi, jos niitä ei muualle peliin julkaista. Koska esimerkiksi, jos te mietitte tuossa, niin kärjan, potentiaalisen kärjan pakkula oli 89. Niin sitä on boostattu samalla tavoin kuin noita muita hyviä pelaajia, että se total on vähän nolla. Tästä on puhuttu mun videot aikaisemmin. Niin tähän se nyt sitten on johtanut. Elikkä mitä mä voin tehdä, niin mä voin tietysti laatia sen potentiaalisen, realistisen legendaversion näistä. Mut mitään varmaa ei silloin näistä tiedä. Ei mulla oikeastaan sen enempää tässä, että spekuloidaan enemmän sitten myöhemmin ja voitte itse sitten omalla ajalla spekuloida näitä. Mutta kuten te huomasitte, niin mä tossa ehin just sen pari tuntia, kun toi twiitti tuli sieltä, niin kaikki meni tietysti ihan saman tien, ihan sekaisin tosta, että mikäs ihmeen pelaaja tässä joka on kyseessä, ja ne heitti sinne vääriä pelipaikkoja ja vääriä, no, räikästi väärät roolitukset sinne, niin kun näitä katselee, niin nämä kyllä täsmää jo aika hyvin siihen. Tietysti, olkaa vapaita ja spekuloikaa tuonne kommentteihin niin paljon kuin haluatte. Tässä on noin 48 tuntia aikaa, okei, kun tämä video tulee ulos, niin silloin on 44 tuntia aikaa ennen kuin se legendat julkaistaan lauantai-aamuna kello 2. No, joo. Spekuloikaa sinne kommentteihin mahdollisimman paljon ja perustelkaa näkemyksen. Ehdottomasti perustelkaa ne. Tai no, ei nyt välttämättä tarvitse perustella, mutta toivoisin näin. Tää oli tosi lyhyt spotti ja kyllä tästä näköjään 5 minuuttia tuli, niin kai te voi näyttää tulee. Tää muistuttaa mua.
varmasti näitä mitä sitten tulee. Mulla oli Legacy varattuna, niin ei voinut tehdä tähän täyttää. Siitä palataan sitten.